Hyvää iltaa urheilusta. Suomen naisten jääkiekkomaajoukkue voitti MM-kisojen alkusarjan päätöspelissä vajaalukuisen Sveitsin selvin lukemin. Torstaina puolivälierissä naisleijonien vastustaja on Tšekki. Suomi ottaa pelin täydellisesti haltuun heti alkuminuuteilla ja Sveitsi on ottavana osapuolena. Naisleijonien ykkösketju laittaa hyökkäysrallin päälle, Petra Niemiseltä vahvaa jo maalille ja Susanna Tapani haistaa irtokiekon. Suomen kakkosviitja jatkaa tästä. Elisa Holopainen vääntäytyy kiekon kanssa vahvasti tekopaikkaan ja rannenlaukaus tekee kunnon jälkeä. Suomen ylivoimapeli ei ole tuottanut MM-kisoissa lainkaan maaleja ennen Sveitsi-peliä, eikä niitä synny avauserän ylivoimassakaan. Meidän pitää tehostaa sitä ehdottomasti, meidän ylivoimaa ja saada semmoinen tylyys ja tehokkuus, siitä tylyys, maalinteko ja päättäväisyys. Suomen hallinta jatkuu läpi toisenkin erän, on Petra Niemisen läpiajoa ja muutenkin maalisaumaa. Sveitsin verkkokin heiluu, Michelle Karviselta laatu syöttö ja Krista Parkkonen laukoo valotaululle 3-0. MM-kisojen neljäs peli tuottaa Suomelle vihdoin ylivoimaosuman, alkusarjan ainoan. Neli Laitinen laukoo ja Ronja Savolainen ohjaa oikeaan osoitteeseen. Naisleijonien ylivoimatehokkuus on turnauksen kolmanneksi heikointa. Suomi voittaa 4-0, tie puolivälieriin on auki. Töitä tekevä joukkue tulee sieltä ja kiekollisesti taitavia pelaajia, että kyllä meidän täytyy pystyä pelaamaan hyvin itse kiekolla ja hyökkää viidellä ja puolustaa tiiviisti, että varmasti semmoista meidän hyvää perustekemistä vaaditaan. Emil Ruusu.